se olisi XX Pro Gamer ja täällä on yksi toinenkin henkilö pelaamassa mukaan. Moi. Nää, se sanoo. Ja Robloxia pelataan ja... Oots Slender, ei kun tuossa sijoit. Niin on, me mene tänne päin. Hei, nyt ei lagaa niin paljon. Mulla lagais, kun me koitin kuvata yksin jotain pätkää. Missäköhän? Onks siellä myönneessä? Aha. Slender spavnas tohon. Älä ota kiiläski. Mie saa yhden tuon generaattorin päälle. Joo, niin miekin. Pitäis kohta sit sullekin tulla. Joo. Slender Voice. Tässä ja mie löysin lapun. Hyvä. Tässä pelissä on vaan 3 pelaajaa plus Slender. Aika vähän, niinkö? Niin. Eiks me olla kerätty? En kyllä kaveriksi. Joku randomi pyyti kaveriksi. Ei kiinnosta. Lagaa. Me sen takia kuolin melkein. Lagin takia melkein kuolin. Onks se kuollut? Tomi. Mokkula. Pettiks se? Mokkula. Petti. Joo, mie jatkan vaikka tästä. Tuuks se takas tähän peliin? Enpä tiedä. Vai käykö siellä pelaa jotain muuta? Käyn pelaa CS-porta. Niin. Joo. No mie jatkan tästä ite kuvaamista, mutta mä voin Joo. varmaankin puhua. Joo, voi. Toivottavasti sinun ääni kuuluu sitten tai samalla. Niin. Se on Mokkula vähän sit näköjään lagaa. Tai sillä joku juttu, kun sulla aina kun pelaat jotain peliä, sit se niinku lopettaa. Mie luulin, että se olisi kypeäkin meni ihan kokonaan. Mut onneksi ei nyt mennyt. Mm. No, älä tuu mua eteen. Tuolla on lappu. Älä tuu. Edelleen en halua naama eteen. Voi vitsi, me saa eiköhän siun, kun kuuluu jotain rattiinaa vaan. Ainakin minulle. Joo. Täällä pitäis olla lappu. Yes. Jaha, mä oon yksin. Ja mulla ei oo paljon mitään HV:tä. Mie kait vaan kuvaan tän videon. Katsotaan sit jos meiltä tulee jotain tilaajia, niin me jatkan. No, mie kuolen. Joo, mie varmaan lopetan tästä. Tilatko jos piditte. Se ois